Moi kaikille Sportsena News Finlandilta ja milloin viimeksi yleisurheilukentät olivat vailla toimintaa? Aikaa on tästä ja mä nyt tuohon suoraan listaan ja nykyhistoriassa ei varmaan tai niin kuin lähivuosina ole semmoista ollut. Joo, otsikko tuossa kanssa, että milloin viimeksi ovat yleisurheilukentät olleet vailla toimintaa. Mämmihölkkä Raumalla, munahölkkä Haminassa, kärsimyshölkkä Vantaalla jäävät nyt koronakeväänä juoksematta pääsiäistä. Ei sentään ole peruttu, mutta milloin viimeksi olympiakisat on peruutettu tai Suomessa on peruutettu suuri osa yleisurheilukilpailukaudesta. Vuonna 1896 Ateenassa alkaneet nykyajan olympiakisat on peruutettu kolmesti. Vuoden 1916 Berliinin olympiakisat peruutettiin ensimmäisen maailmansodan vuoksi, toisen maailmansodan vuoksi peruutettiin sekä vuosien 1940 että 1944 olympiakisat. Vuoden 1940 piti alkujaan kilpailla Tokiossa, mutta Japanin Kiinan sodan vuoksi olympiakisat siirrettiin pidettäväksi Helsingissä. Tokion vuorostaan piti tämän jälkeen valmistautua vuoden 1944 olympiakisoihin järjestämisen, mutta pian niiden järjestämisvastuu siirrettiin Lontoolle. Maailmansodan yltyessä monivuotiseksi saivat niin Lontoon, Helsingin kuin Tokionkin odottaa vuoroaan. Lontoossa kilpailtiin vuonna 1948, Helsingin vuoden 1940 olympiakisoihin valmistautuneella stadionilla vuonna 1952. Maailmansodassa hävinneessä Tokiossa jälleenrakennuksen myötä vuonna 1964. Ville Kuulos ja peruutetut vuoden 1916 olympiakisat. Tampereen Pyrinnön Ville Kuulos on Suomen yleisurheiluarkiston pistejärjestelmässä yhä historian menestykkäin kolmiloikkaaja maailman tilaston top tennissä. Hän oli 17 vuoden ajanjakson 1913-1929 peruutetuissa vuoden 1916 olympiakisoissa. Kuulos olisi ollut suurempi voittajaehdokkaita. Talvella 1917-1918 Suomen sisällissodassa ja sen jälkeen teloituksissa vankileireillä kaatui suhteessa maan väkiluku enemmän oman maan kansalaisia kuin missään muussa Euroopan maiden sisällissodassa samalla vuosisadalla. Aina Jugoslavian 1990-luvun hajoamiseen saakka. Sisällissodan seurauksena vuonna 1918 urheilun kilpailutoimintaa oli Suomessa hyvin vähän, erityisesti Tampereella eikä Ville Kuuloskaan nähty hyppypaikalla, mutta jo seuraavana vuonna 1919 hän hyppäsi Euroopan ennätyksen 15.30 ja oli maailmantilaston ykkönen valtavalla 59 sentin erolla seuraavaan. Euroopan yleisurheiluliitto ei tuolloin ollut vielä perustettu, eikä Euroopan ennätyksiä vielä vahvistettu. Mutta Kuuloksen tulos oli historian paras eurooppalaiset nykyisellä hop-step-jump-hyppytekniikalla. Nykyisin kielletyllä hop-hop-jump-tekniikka oli tosin joukko irlantilaisia aiemmin hypännyttä pidemmälle. Näiden kahden hyppytekniikan välinen ero on siinä, että aikaisemmin oli sallittua korvata ensimmäinen kinkkausaskel ponnistavalta
jalalta samalle askeleelle, tavalliselle vuoroaskeleella. Hämeen heinäsirkka kuulos täytti kuitenkin itse jo nykyistä hop, step, jump hyppytekniikkaa. Kuulos voitti olympiakultaa 4 vuotta peruutettujen Berliinin vuoden 1916 olympiakisojen jälkeen vuonna 1920 Antwerpenissä. 4 vuotta sen jälkeen hän saavutti Pariisin vuoden 1924 olympiakisossa hopeamitalin ja 4 vuotta tämän jälkeen Amsterdamin vuoden 1928 olympiakisossa pronssimitalin. Taisto Mäki ja Viljo Heino peruutetut vuosien 1940 ja 1944 olympiakisat. Helsingin kisaveikkojen Taisto Mäki juoksi vuonna 1939 syyskuun 17. päivänä pimeässä illassa Helsingin olympiastadionilla 10 000 metriä ensimmäisenä maailmassa alle puolen tunnin mäen. Maailmanennätys rekisteröitiin 3 sekuntikellolla, josta jokainen näytti aikaa 29.52.6. Toinen maailmansota oli alkanut runsaan 2 viikkoa tätä ennen. Ensimmäinen syyskuuta runsaat 2 kuukautta tätä myöhemmin alkoi Suomen talvisota 30. marraskuuta. Sodan laajettua vuonna 1940 ei päästy juhlimaan Taisto Mäen tai muiden suomalaisten kultamitalia samalla stadionilla Helsingin olympiakisoissa. Rekolan paimenpoika Mäki on vain yksin monista Suomen tuon ajan juoksija suuruksista, mutta noina vuosina tunnetuin aktiivi juoksija talvisodan aikana Mäki osallistuu yhdessä 16 vuotta vanhemman juoksija suuruuden Paavo Nurmen kanssa hyväntekeväisyyskiertueelle Yhdysvalloissa. Vuonna 1939 maailman tilasto 6 parasta olivat seuraavat: ensimmäinen Taisto Mäki 29.52.6, Veikko Suomi 30.07.06, Kauko Pekuri Suomi 30.06, Neljä ja Ilmari Salminen Suomi 30.06. 37-vuotias vuoden 1930 olympiavoittaja. 5 Tauno Kurki Suomi 30.16.06. Tone Ilman Ruotsi 30.37.06. Vuoden Mäkeä nuorempi Karhulan Katajaisten Viljo Heino loukkaantui jalkaan talvisodassa ja taisteli jatkosodassa syvän rintamalla vuoden 1943 saakka, kunnes sai siirron Haminaan 3 viikkoa ennen jatkosodan päättymistä. Heino rikkoi Helsingin olympiastadionilla mäen maailmanennätyksen ajalla 29.34.4. Sotaolympialaisina 1941-1944 Heinon maailmanennätyksestä lähellekään ei juossut kukaan toinen. Noiden vuosien toiseksi nopein oli Heino 34 sekuntia hitaampi unkarilainen Jenő Stlakukki. Anteeksi lausumistani, mutta hyvin todennäköisesti Suomi olisi voittanut miesten kympillä olympiakultaa sekä vuonna 1940 että 1944.
Tokion olympialaiset siirtyvät jälleen. Yleisurheilun kilpailukausi ja olympiakisat ovat molemmat niin kiinteät osa viimeksi kuluneen vuosisadan elämänmenoa, että vain harvalla yhä elossa olevalla on muistikuvia aiemmista yleisurheilu hiljaisista viikoista. Vuoden 1956 maaliskuussa Suomi oli 3 viikkoa kiinni, kun Suomen ammattiyhdistykset keskusliitto SAK julisti yleislakon. Yleisurheilun kilpailutoimintaan se ei kuitenkaan vaikuttanut varhaisten vuoden ajan vuoksi. Muistaa myöhemmin vuonna 2005 Helsingin MM-kilpailujen kilpailijoita Pekka Paakkanen. Olin nuori 15-vuotias poika. Urheiluura oli alkanut pari vuotta aiemmin. Ajankohtana puolesta oltiin hallikaudessa, mutta halleja oli vain Ottahalli ja Kuortaneen urheilupuiston maapohjahalli. Toisaalta liikkuminen oli lähes mahdotonta, joten järjestelyt olivat varmasti jo mahdottomia, vaikka halleja olisi ollutkin. Vuonna 2020 keväällä Suomessa otettiin valmiuslaki käyttöön 17. maaliskuuta jälleen suuri juuri Tokiossa järjestävissä aiotut olympiakisat jäävät pitämättä. Tässä vaiheessa tiedämme, että ne aiotaan järjestää kuitenkin kesällä 2021. Edellyttäen, että maailmanlaajuinen kulkutauti on silloin voitettu. Joo, maailmalla on kaiken näköisiä noita ollut. Ei mitään tauteja. Tietenkään nyt on tuossa nyt ollut, mutta sota ja yleislakkoa ja on sitten tietenkin ollut tämä maailman historiassa on ollut nämä, mitä tämä niin kuin Euroopassa on ollut tämä Espanjan tauti, Suomessa tunnetaan tämä rutto, vaarallinen tauti, kuollut paljon ihmisiä. Ja monia kulkutauteja, mitä keskiajallakin sitten jotain tauteja, että peseytyminen, hygienia oli ihan toista. Niin. Eikä tämä korona nyt ole vielä ohi, että sit pitää, niinku, vaikka tuo nyt tuo valmiuslaki on niinku pois voimasta, ei ole voimassa, niin se täytyy tietenkin pitää ne turvavälit muihin ihmisiin. Joo, mutta ei tässä nyt enempää. Nyt tuli tämä laitan sitten seuraava video, milloin sitä julkaistaan ja sitten noita livestreamejä varmasti tullaan tekemään ja varmasti tämän aiheisiin videoita nyt koitetaan tossa, että mainitaan sitä historiaa myöskin näitä urheilusta tuoda esille niin kuin, tai niin kuin tämmöisiä videoita. Aika harva tämmöisiä kuitenkaan muistaa ja nyt niin kuin toivotaan kommenttikenttää voisi laittaa, että minkä tyyppisiä voitaisiin sitten tehdä, että on semmoisia top-listoja, missä niinku tehdään monista eri aiheista, niinku, missä on niinku artikkeli hyödyntää, ettei tarvitse niinku tähän erikseen liittää mitään, mutta laittaa tuo kommenttikenttää ja tykkäystä ja kanavaa tilauksessa. Moi.